En tiedä, miltä mun ääni kuulostaa nyt, mutta se kuulostaa mun omiin korviin tosi oudolta. Täällähän tämä kirjasto on. Tätähän mä just etsin. Nyt mennä. No niin, mennäänpä katsomaan. Eka pitää pallouttaa tää kirja tänne palautusautomaattiin. Noin. Ei tarvinnut kuittia. Sitten mä tarvisin yhden kirjan, niin mä voisin mennä kysymään tältä palvelupisteeltä, että miten mä löydän sen. Moi! Joo, eli varhaiskasvatuksen käsikirja pitäisi löytää. Katsotaanpa mistä se löytyisi. Katsotaan täältä Oula Finnasta meidän tietokannasta. Eli täältähän näkee kaikki kirjeen saatavuus ja sijaintitiedot, niin katsotaanpa olisiko meillä sitä paikalla. Eli tuolta me nähtäisiin, että sitä on täällä Pegasuksessa. Ja tuo PKU tarkoittaa siis sitä Pegasuksen kurssikirjoissa ja tuolla varhaiskasvatuksen kohdalla. Mennäänkö katsomaan tuolta hyllystä? Joo, vaan. Minäpä tulen näyttämään. Eli tänne päin mennään. Joo. Eli täälläkö on kaikki kurssikirjat? Joo, sitten? Näissä hyllyissä on kaikki meidän kurssikirjat ja ne on tosiaan täällä aakkosjärjestyksessä. Tästä lähtee A ja se V tulisi sitten tänne päin. Minkä mukaan ne aakkoset niin menee? Että... Se on joko kirjan tekijän mukaan tai kirjan nimeen mukaan. Että se pitää oikeastaan sitä tietokannasta katsoa, kumman mukaan se on aakkosessa. Okay. Joo. Eli täältäpä se löytyy. Joo. Joo. Hyvä. Kiitos. Löytyisikö tätä kirjaa e-kirjana? No Kari varmaan tietäisi siitä. Joo, terve! Moi, mä oon Salla. Joo, mun nimi Tosvasen Kari ja tosiaan toimin meillä kirjahankinnassa informaatikkona ja mä vastaan tästä meidän kurssikirjakokoelmasta, eli hankin Oulun yliopiston kurssikirjat. Ja e-kirja tosiaan, mikä kirja se olikaan? Tämmönen varhaiskasvatuksen käsikirja. No mä luulen, että se löytyy meillä Ellipse-kokoelmasta, eli kannattaa tosiaan sieltä katsoa. Ja kannattaakin tosiaan ruveta noita e-kirjoja käyttämään ihan alusta asti, eli meillähän koko ajan e-kirjojen määrä kasvaa. Oli ne sitten kurssikirjaa tai sitten muuta kirjallisuutta, että pikkuhiljaa kun rupeaa niitä käyttämään, niin ei ne sillä lailla vaikeita ole käyttää. Ja tosiaan meidän kotisivulta löytyy hyvät ohjeet e-kirjaoppaasta e-kirjojen käyttöön. Joo. No miten jos jotakin kirjaa ei vaikka löydy, esimerkiksi e-kirjana tai fyysisenä, niin mitä sitten kannattaisi tehdä? Joo, meillähän löytyy kirjaston kotisivulta lomakkeet, joilla voi opiskelijatkin toivoa kirjaa hankittavaksi. Eli jos on tosiaan opiskeluihin tarvittavia kirjoja, niin ilman muuta kannattaa ottaa sitä kautta yhteyttä meihin, niin me kyllä sitten pääsääntöisesti, jos mahdollista, niin hankitaan ne sitten joko e-kirjana tai sitten painettu. Okei, joo. Kiitos. Oliko sulla kirjastokorttia? No onhan mullahan löytyi se Tuudosta ihan. No niin, sä voit sen täällä lukea näin. siihen viivakoodin punaisen sateen alla. Kätevääkö pystyy puhelimella lataamaan. Noin. Noin. Ja me ei ota kuittia, mä säästän luontoa. Olisinko mä voinut auttaa vielä jotenkin muuta? No itse asiassa mä oon tekemässä kandia, niin mä mietin, että miten mä saisin lisää lähteitä ja kirjallisuutta ja artikkeleita ja semmoista levettyä. Joo, meillä toi tietopalvelu voisi auttaa sinua tuossa tiedonhausta. Haluaisitko sä käydä siellä toisessa kerroksessa? Tutustumassa Mennäänkö siihen? katsomaan? Joo. Eli kakkoskerrokseen. Toiseen. No niin, tässähän on meidän lehtisali. Tuossa voi lukea uusimpia lehtiä ja siinä on myös vähän opiskelutiloja. Ja täällä toisessa kerroksessa meillähän on sitä ryhmätyöaluetta ja täällä on esimerkiksi historia- ja kielitieteen kokoelmia. Tänne voi tulla ihan vapaasti opiskelemaan selaileen koko ajan. Wow, siistiä kyllä. Mennään tänne oikealle päin, sieltä löytyy tuo meidän tietopalvelu. No niin. Täältä löytyy meidän informaatikko Anne. Terve. Mä oon Salla. Mä haluaisin löytää lisää tietoa. No niin, olet oikeassa paikassa. Joo. Elikkä, mä oon tekemässä kandia nytten ja mä ajattelin, että miten mä löydän kaikkia artikkeleita ja muita. Joo, no minä pystyn sua auttamaan. Aloitetaanko ihan heti vai varaatko ajan semmoiseen hakupajaan? No,
Miten se hakupaja toimii? No, hakupaja on semmoinen henkilökohtainen tiedonhaun opastus, joko täällä paikan päällä tai sitten etänä. Okei. Ja monesti varataan ihan tuntikin aikaa, että saadaan Okei. rauhassa katsoa niitä kansainvälisiäkin tietokantoja. Joo. Mistä semmoisen niin voi varata? No meillähän on täällä kirjaston sivulla, niin on tämmöinen apua tiedonhakuun sivu. Ja täällä sitten on tämä vara-aika-hakupaja, niin siellä on ihan tuommoinen hakupajan varauslomake, jonka voi täyttää. Siinä vähän kerrotaan jo sitä aiheestakin, että mistä tietoa haetaan. Ja sitten meillä on tietenkin voi sähköpostia myöskin, tuossa on sähköpostiosoite. Ja sitten chatti meillä on käytössä. Chatin kautta me voidaan avata sitten Zoomikin. Okei. Joo. Ja pitää se hakupaja vaikka siinä. Chatillähän monesti hoidetaan semmoisia vähän pienempiä asioita. Joo. Mutta Eli vähän niin kuin heti voi niin vähän niin kuin heti saada. voi siitä kääntää. Et jos on joku kiireinen Joo. asia, niin voi sitten heti laittaa Ja chatissa. etänä onnistuu myös, eli Zoomilla ja Teamsilla Joo. ja tämmöisillä. Niin justiinsa. Eli voi tulla tänne paikan päälle ihan Joo, sillä, että voi tulla. nyt tarvitsen tätä tietoa. Kyllä. Joo. No onko sä käynyt jo sen tiedonhankintakurssin? Sen Oon. tiedonhankintamista? Joo. Oon. No sittenhän sulle on tuttuja nämä kirjaston oppaat täällä. Joo. Eikö vaan? Meillä on nyt tämä AMKikin täällä mukana, niin tuolta Oulun yliopiston kautta lähdetään menemään. Ja täällä on niin kuin kaikille aloille oma oppaansa. Okei. Joo. Joo. Sulla on muita? No mä mietin, että mulla itse asiassa kaveri on tehnyt vähän samasta aiheesta graduun kuin mitä mä teen kandia. Ja sitten kun sitä ei tavallaan löydy mistään, niin mistä mä Ai niinku jaa. pystyisin No, lukemaan sitä. Tuolla on meillä yläkerrassa semmoinen e-gradu-asema. Okei. Mä voisin Marisan kutsua. Marisa, niin vietkö Sallan sinne e-gradu-asemaan? Joo, totta kai. Mennään katsomaan. Kolmanteen kerrokseen. Joo. Nyt mä pääsen kaikkien tietojen lähteille. Lisäksi, että meillä on tuolla tällainen 24/7 käytöä, johon pääsee kulkukortilla ihan milloin vaan. No en kyllä itse asiassa tiennyt. Onko se siis se sama kulkulätkö, millä pääsee yliopistonkin sisälle niin kuin milloin vaan? Joo, kyllä. Siellä on monenlaisia työskentelytiloja. Siellä on mikroluokkia ja ryhmätyöhuoneita. Okei, eli näitä voi varata sitten. Joo, näitä voi varata Joo. sieltä Outlookin kautta. No niin. No, eli täältä löytyy sitten lisää kokoelmia. Täällä on lisää työskentelypisteitä. Täältä löytyy se e-gradu-asia. Okei. Joo, tuossa lukee. Joo, e-gradu. Istahan tää. Istahan siinä. Tässä lukee, että saltika, niin mä oon käyttänyt itse sitä jultikaa. Joo, jultikaa se, mihin kaikki pääsee kotoa. Että siellä on ne verkossa avoimesti saatavilla olevat työt. Mutta täällä saltikassa on myös sitten ne rajoitetun käyttöoikeuden työt. Eli täältä löytyy ihan kaikki opinnäytetyöt. Joo. 29 000 lukee tässä. Se on aika paljon, mutta eikös kiva, että niitä olisi vielä enemmän siellä julkisena jultikassa, niin kaikki pääsis niihin. Mäkin voisin laittaa oman kandiin sinne julkiseksi, niin Joo, muutkin pystyisi hyödyntämään sitä. Kyllä, ne on tosi arvokkaita töitä kaikille. Kyllä. Niistä saa varmaan hyvä esimerkki, vaikka ne olisikin minkä tasoisia vaan, niin niistä pystyy sitten hakemaan vaikka lähteitä ja muuta. Ehdottomasti ne ovat tosi tärkeitä monille tiedonhakijoille. Täällä on kaunokirjallisuutta kanssa. Joo, tästä löytyy englanninkielistä ja suomenkielistä kaunokirjallisuutta ja runoutta. Täällä on Harry Pottereitakin. Joo, niin on. Kaikki. Kyllä, ootko lukenut kaikki? On. Ihan kaikki. Hyvä. Eikö se kuulu jokaisen lapsuuteen? Yleissivistyksessä. Niin, yleissivistykseen et ole lukenut. Mut voi ne kuunnellakin sitten, että ei haittaa vaikka ei ole lukenut. No nyt kun mulla on lainattuna tää kirja ja mä tiedän mistä kaikkea tätä aineistoa voi hakea, niin missä mä saisin rauhassa lukea näitä aineistoja ja tätä kirjaa? No mennäänpä katsoa vaikka tuota kolmosesta. Meillä on semmoinen Joo. hieno erikoiskoelma huone, jossa on aika mukava lueskella. Tää on kyllä mukava ottaa lukea. Tässä on kyllä, että vetää työtä, niin saadaan sun tiedot. Täältä löytyy meidän näitä erikoiskokoelmia. Vitsi, täällä on hienot maisemat. Täällä on Taatsi. upea näkymä kyllä. Kyllähän tässä kelpaisi lukea ja opiskella. Joo. Pidemmänkin aikaa. En mä oo tehnytkään, että kirjastolla on näin paljon kaikkea. Kiva, että olet oppinut uutta. Tännehän saa kaikki opiskelijat tulla tutustumaan ja kiertelemään ja lueskelemaan. Joo. Kiitos sulle, kun opastit mua täällä. Ole hyvä. Tervetuloa. Kiitos.